Evelyn on keski-ikäinen, velkaantunut ja varsin epätuottosaa pesulaa pyörittävä nainen, jolle harmaata hiuksia aiheuttaa taloushuolien lisäksi viimeisiä vetelevä avioliitto, äidistää erilleen kasvanut tytär sekä kuolemansairas isä, joka on päättänyt viettää viimeiset vuotensa tyttärensä perheen kotona. Tuo kaikki muuttuu kuitenkin varsin käänteentekevällä tavalla kesken masentava verovirasto vierailun ja pian Evelyn huomaakin olevansa keskellä taistelua koko universumin kohtalosta ja mikä pahinta, hän on itse kenties koko sotku- ja palapelin tärkein osa, halusi hän sitä tai ei. Nimihirviö Everything, Everywhere, All at Once on ollut yksi kuluneen vuoden puhutuimmista elokuvatappauksista, ja nyt kun sai itsekin vihdoin katsottua tämän, on helppo ymmärtää, miksi tämä Daniel Kwanin sekä kaimansa Daniel Scheinertin käsikirjoittama ja ohjaama multispektaakkeli on herättänyt niin paljon pöhinää ja kuhinaa pitkin kevättä ja kesää, ja miksi sitä on ylistetty siellä täällä 9 vuoden kiehtovimmista ja parhaista elokuvista, sillä no, se on ehdottomasti juuri semmonen. Siinä missä monet nykypäivän isot elokuvatappaukset on joko jatko-osia tai muuten vaan vanahan kierrätystä, Everything, Everywhere, All at Once lyö tiskiin esityksen, joka koostuu periaatteessa erittäin tuttuista elementeistä, mutta tuo mikstuuri onkin sitten toteutettu niin luovalla ja kekseliällä tavalla, että jo pelkästään elokuvan kuvaileminen jollain tietyllä genremääritelmällä tuntuisi jossain määrin vähättelyltä. Toisaalta se on futuristinen ja jopa apokalyptinen skifitarina, mutta sitten toisaalta se on taas jopa intiimi kertomus yhdestä liitoksissaan natisevasta perheestä, ja vaikka sitä kattoissa saakin hekotella elokuvan tummalle huumorille ja jopa slapstickille, sen parissa on myös helppo uppoutua varsin syvällisten ja universaalien teemojen pariin. Halutessas sä voit löytää siitä palasia niin Matrixista, Back to the Futurista, It's a Wonderful Lifeista, kuin Eternal Sunshine of a Spotless Mindistakin, mutta jollain tavalla kaikki tää, mikä vaikuttaa paperilla melkoiselta sillisalaatilta, loksahtaa paikoilleen tämän elokuvan kohdalla ja luo yhden viime vuosien ainutlaatuisimmista ja omaperäisimmistä katselukokemuksista. Koska mä katsoin itse tämän elokuvan aika lailla täysin sokkona, tietämättä sen tarinasta käytännössä etukäteen mitään, mä pyrin olemaan tässäkin aika ympäripyöriä tapahtumien suhteen, etten kerro liikaa niille, ketkä ei ole tätä vielä nähneet, ja mä väittäisin, että mitä vähemmän sä tästä etukäteen tiedät, sen enemmän sä tuut etsikattelulla siitä nauttimaan, sillä niin hauskalla tavalla, toisaalta kassaantuvasta ja toisaalta pikkuhiljaa avautuvasta tarinasta on kyse. Sen verran saanee kuitenkin sanoa, että elokuvastori pyörii vahvasti multiversumien eli eri todellisuuksien ja aikajanojen parissa, kuten varmasti jokaisessa tätä käsittelevässä arvostelussa ja jutussa on jo aiemminkin todettu. Siinä missä tämän elokuvan kanssa samoihin aikoihin ilmestynyt Marvel-seikkailu Doctor Strange in the Multiverse of Madness sipasi vaan vähän pintaa noiden elementtien suhteen, Everything, Everywhere, All at Once suorastaan sukeltaa pää eellä tuonne samaan lampeen ja käy kunnolla käsiksi niihin eri mahdollisuuksiin, mitä eri todellisuudet ja aikajanat tarjoaa, sekä ryhtyy jo varhaisessa vaiheessa kaatamaan kaikenlaisia perinteisiä raja-aitoja, mitä tulee tarinankerrontaan, ja luo täten fiksusti heti kättelyssä omat pelit. Sääntönsä, ja oikeastaan se ainoa sääntö on, että mitään sääntöjä ei oo. No okei, kyllä tässä kaikessa on loppuviimein selkeä punainen lankansa, eikä story avautuminen ja palikoiden paikoille loksauttelu tarvi lopulta avukseen mitään ohjekirjaa, mutta etenkin elokuva ekan puoliskon ajan oli erittäin antoisa koittaa pähkälle ja sitä myöten pikkuhiljaa päästä kärryille siitä, että mistä tässä kaikessa onkaan kyse, sillä kuten sanottua, mä lähdin katsomaan tätä käytännössä täysin tietämättömänä mistään muusta kuin tästä multiversumi-aspektista, ja sitä suosittelen kyllä muillekin. Tarinan suhteen ainoa rajoittava tekijä on ollut oikeastaan vain tekijöiden mielikuvitus, ja matkan varrelle mahtuukin lukuisia juttuja, jotka on periaatteessa täysin absurdeja ja abstrakteja, mutta silti tämä elokuvan luomassa maailmassa täysin loogisia, ja vaikka pakka tuntuukin olevan välillä täysin leviämispisteessä, tämä elokuva osaa kiristellä nyörejä just oikeissa paikoissa, ja tarina pysyy lukuisista, sinne tänne kurottelevista jänteistä huolimatta kasassa ihaltavalla tavalla. Kuten elokuva itsekin sanoo, millään ei ole mitään väliä, mutta toisaalta kaikella on tarkoituksensa. Kuten kuvailin tuossa aiemmin, tämä elokuva yhdistelee yhteen lukuisia eri tyylilajeja ja sama pätee myös tarinaan, ja vaikka storista voikin nauttia halutessa vaikkapa lähes supersankarimaisena maailmanpelastuskertomuksena, se toimii myös paikoin koskettavana ja paikoin lämminhenkisenä perhedraamanakin, joka tarjoaa tasaisin väliajoin syytä niin hymyille kuin liikutuksellekin. Pelkän kepiän popparivihteen sijaan Everything, Everywhere, All at Once tarraa kiinni myös huomattavasti isompiin ja syvällisempiin teemoihin, ja mikä parasta, se käsittelee niitä fiksulla ja hienovaraisella tavalla, menemättä silti aivan tolokuttomaksi alleviivaamiseksi ja kynnelten kalasteluksi, vaikka touhu onkin lipsahtaa aika ajoin melodramaattisuuden puolelle. Tekijöiden tyylitaju ja kerronnan näppäryys pitää kuitenkin huoleen siitä, että elokuvan viestit liittyy esimerkiksi rakkauteen, toivoon, epätoivoon sekä suoranaiseen kyynisyyteen tulee kyllä perille ilman, että niitä tarvitsee koko ajan hieroa katsojan naamaan, enkä mä muista hetken toista elokuvaa, joka olisi kuljettanut mua tunnetilasta ja tunnelmasta toiseen näin saumattomalla tavalla.
Sama kekseliäisyys ja luovuus näkyy myös totta kai elokuvan visuaalisella puolella, ja täytyy rehellisesti sanoa, että näin jälkikäteen mua harmittaa tosissaan, että mä en saanut raahattua persettäni ajoissa elokuvateatteriin, jotta olisin nähnyt tämän kaiken isolta kankaalta. Niin kuin tarinan suhteen, myös visuaalisella puolella luovuus suorastaan purskahtelee ruuvulta pitkin elokuvaa, ja tälläkin saralla tekijät on päässeet irrottelleen tosissaan, eikä heidän ole tarvinnut välittää mistään tylsän realismin asettamista rajoista. Mitä pitemmälle tämä elokuva etenee, sen villimmäksi nuo visuaalit tuntuu käyvä jatkuvasti ja parhaimmillaan. Meno tuo mieleen esimerkiksi Terry Gilliamin teokset, ja hetkittää on jo siinä, että menneekö tämä kaikki ärsyketulva liian villiksi. Jos sun silmät reagoi herkästi esimerkiksi väläkkyviin valloihin ja pikaisiin leikkauksiin, tämä elokuvan varrella voi tulla vastaan hetkiä, jolloin tekisi mieli pistää käet silmien eteen, sillä niin hektiseksi meno meinaa äityä, mutta onneksi nämä on suht lyhytkestoisia hetkiä. Audiovisuaalisten ärsykkeiden lisäksi omat maustensa soppaan tuovat muun muassa lukuisat, lähtökohtaisesti hieman ouvoksuttavat martial arts-kohtaukset, jotka on kuitenkin, jälleen kerran, tämä elokuva on maailmassa täysin loogisia olosia ja tarina perustelleekin ne omalla näppärällä tavallaan. Myös elokuvan hahmojen sekä näyttelijöiden suhteen on osuttu komiasti maaliin, ja oli kyse sitten Michelle Yeohin stressantuneesta Evelynistä, tuomiotemppelistä ja Goonisistakin tutun Jonathan G. Kwanin tohvelisankarimaisesta Waymondista, tai Stephanie Hsun esittämästä perheen nuoresta ja ulkoisista paineista kärsivästä tyttäreistä Joysta, homma vaan yksinkertaisesti toimii, ja kaikki näiden hahmojen elokuvan aikana läpikäymät eri tunnetilat ja tilanteet välittyy kyllä vakuuttavalla tavalla. Sivurooleista löytyy myös tuttuja kasvoja, muun muassa perheen isoissää näyttelevän James Hongin muodossa ja esimerkiksi Jamie Lee Curtis, nähdään lähes tunnistamattomana verovirasto ankia virkailijan roolissa. Everything, Everywhere, All at Once on yksi uniikeimmista ja mieleenpainuvimmista elokuvista, mitä mä muistan nähneeni viime vuosina. Ja vaikka noita termejä onkin viljelty tää elokuvan tiimolta niin paljon, että ne alkaa kuulostaa jo melkein latteukselta, ei siitä pääse mihinkään, että kyseessä on mahtava, viriili ja sopiva vinksahtanut tappaus. Ja vaikka se onkin todella kaukana siitä, mitä nykyiset isot blockbusterit nykyään keskimäärin tarjoaa, jollain tavalla se tulee silti lähemmäs ja huomattavasti enemmän iholle kuin yksikään toinen ison koko luokan elokuva viime vuosia ajalta, ja se tuntuu olevan samanaikaisesti sekä todella fääreissä, että jollain tavalla todella syvällä ihmisyyden ytimessä. Paitsi että se veti jalat alta visuaalisen tarinan kerrontansa kautta, se onnistui myös tuikkaamaan just oikeisiin kipupisteisiin ainakin omalla kohdallani useiden eri teemoisa myötä, ja kuten sanoin, usein tuu vastaan elokuvia, jotka vie sua parin tunnin ajan lähes jatkuvalla syötöllä tunnetilasta ja fiiliksestä toiseen, ilman että se tuntuisi missään vaiheessa pakotetulta tai väkinäiseltä. Vaikka tarina sykähtelee tuon tuosta eri suuntiin, kaikki tuntuu silti menevän kuitenkin eteenpäin niin kuin jonkun korkeamman voiman johattamana, mutta mikä se korkea voima sitten onkaan, no se täytyy jokaisen toki keksiä omalla kohdallaan, kuten tämä elokuvakin tuntuu välillä vähän muistuttavan. Everything, Everywhere, All at Once ei ole ehkä kaikkia varten, kiitos pintapuolisen hektisyytensä ja etenkin alkupuolen tietynlaisen epämääräisyytensä, mutta mä suosittelen silti antamaan tälle elokuvalle saumat avosyllein ja ilman kyynisyyttä, joka tuntuu olevan myös yksi tämä elokuvan kantavista teemoista, ja yksinkertaisesti nauttimaan tästä vähän päälle pari tuntia kestävästä vuoristoradasta, sillä näin elinvoimaisia tarinoita ja audiovisuaalisesti ilahuttavia elokuvia ei tuu ihan joka päivä vastaan. Jos olette jo itse nähneet Everything, Everywhere, All at Oncein, kertokahan ihmeessä siellä kommenttiosiossa mitä siitä tykkäsitte, ja jos tää video oli mieluinen, se jeesais kovasti, jos jyssäätät sille peukkua ja laitat kanavaa tilaukseen, ja kanavan jäsenyys on myös erittäin hyvä tapa tukia tätä mun touhuilua, eli klikkaappa sitä liitunnappia video alta ja perehdy eri vaihtoehtoihin ja etuuksiin, jos haluat jeesailla kanavaa sitä kautta. Tähän loppuun mä haluan kiittää taas kanavan esimerkillisiä sponsoreita, eli Kaapua, Jantu Kolomikolomosta, Oiskua, Alluteetä, Jake Cake Nutipäätä, Eppu Kupilaa, Luppista, Veeti Sorsaa sekä totta kai Kevin Ahoniemiä mahtavasta tuesta. Ja seuraavalla videolla me jatketaankin taas sitten jonkun ihan eri aiheen parissa, eli ei muuta kuin moi moi!